Tämä on Tauri ja Turbon yksi hashtag postaksi. Tää on pilottijakso. Tää on pilotti. Tää me lähetetään telkkarissa. Sä et kyllä näe täällä. Otetaan vaan näin päin. Mikä on päivän aihe? No, Loppiainen. Loppiaisena silloin kun mies tekee miehen. Nainen tekee naisen. Näin on. Ja silloin kun mies tekee miestä juoda, niin silloin me juodaan. Vai mitä? Kyllä, ja silloin nainen turpakin. Nimenomaan. Ja tiedätkö mitä, Tauri? Kyllä me ollaan muuten ekan jakson jälkeen varmaan linnassa, kun tää nyt aletaan selittämään. Äläpä muuten noin viserrä, koska tää on rullattu YouTubeen sitten. Piip, piip. Kato, Pasaliini Jami. Kato. Tuleekohan podcastiin? Käydään kysyä. Käydään kysyä, tuleeko se podcastiin? Käy kysyä. Potkuli rupes vittu pikkusen perse päässä perkele. No vittu pikkusen alkaa kyllä vittu tää valvoneminenkin potkii. Minähän oon vittu nukkunut. Tai siis minä... Ihan sama. Mennään kysyä Jampalta, tuleeko se podcastiin mukaan. Podcastiin. Ei mitään. Noniin Tauri, tulepa tänne. Täällä on. Mitäs me Tauri tänään duunataan Loppiaisen kunniaksi? Juodaan kaljaa. Juodaanko pelkkään kaljaa? Viina. No joo, sitäkin voi maistaa. Tuleeko Jamppa podcastiin? Me ei kyllä päästä aitojen ylitse. Mä en oo mikään vankikarkuta. Pidä mä pistän sen tohon. Valtetaan tuo paketti. Tossa. Tarjoat sitten mulle, kun mulla loppuu. Me ollaan Taurin kanssa viettämässä iltaa. Ja me nähdään täydellinen parkkipaikka kaljalle. Ja kohta pamahtelee. Mukitelinen. Mut hyrrä aika tasaiseen, kun kalja pysyy tossa. Heitäpä vittu tulta. Noniin, kato. Pikkumies antaa. Loppu kaaru. Oli kurva. Kato, me ollaan kovia poikia, me poltetaan tupakkia. Mulla ei edes palvi. Olihan sulla tulta. Tauri, mitä me tehdään? Juodaan ja me tullaan. Humalaan! Ja Liisalla ei pavi. Kuninkaitten hovi. Sen edessä on pakko. Kumartaa! Se lukkometson ilta ja... Kohta kamarilta! Meitä tullaan Pois jo hakemaan! Niin. Jätkä alkoi nyt tästä putkesta, oli perkele. En ole muuten ollut tässä V-logissa ikinä putkassa. Tää muuten laitetaan YouTubeen. Mulla on YouTube-kanava. Tienataan on vitusti rahaa. Vittu me saadaan tonne. Lähetään Pattajalle pottukarkkaan. Niin, kato. Sieltä vähän lisää live-striimiä. Sori, että käsi vähän tärisee. Täällä on vitun kylmä. Onneksi kamera on just synkronoi. Mutta tiedätkö mitä? Tänne mennään pelaa pelikonevideoita. Men itse asiassa joo. 1 kaski 3. Laske vittu neikari hirte. Kerrankin sanoit Tompe, mitä... Anteeksi. Pitää päästä Shellille vittu. Tämä homma, että tänään jossain pitää päästä Shellille. Tompa, haluutko mun YouTube-videoon? Mä julkaistaan toi Turbon YouTube, me pitää pelaa pelikonevideoita. Ei saa, mut kato. Kasattu ilman aikuisia. Tuprapärinä. Turskapärinä tulee. Noniin, ja nyt rauhoitutaan. Meillä on täällä Kalen esittelyvideo. Tauri, tule tänne. Alekok. En ole ikinä maistanut. Miltä maistuu? Otetaan se ensimmäinen maistiainen. No, meillä on Antti hoidossa. Ei oo vittu vielä mikään hoidossa. No joo, ihan vittu kalja kautta 6. Kalja kautta 6. Otetaan Taurin mielipide. Taurikin maistaa ensimmäistä kertaa alekokkia. Tauri, maistaspa ensimmäistä kertaa nyt alekokkia. No, just täyttänyt 18 ja eka bis. Miltä maistuu? Aika raikas. Mä sanoin kalja kautta 6. Mutta aika raikas. No, tää on niinku oikeesti hyvä. Aika mausteellinen. Aromikas kokemus. Meidän pitäis muuten vittu tehdä saatana semmoinen YouTube-kanava, että maistellaan eri kaljoja. Ihan kuin ei oltais ikinä maistettu. Meillä on maistettu mitään. Kun ollaan kovia poikki, poltetaan tupakki.
Äläpä vittu yhtään siinä ala vittuilemaan. Älä vittu jumala. Hei pojat, tiedättekö te mitä siellä ruudun takana? Jättäkää like ja tykkäys tähän videoon.